Okei, kello on vähän pykälässä ja vähän ylikin. Aloitellaan. Ja tosiaan tiivistetään niitä paikkoja, että mahtuu vähän myöhemminkin tulevat. Eli huomenta kaikille ja tervetuloa tänne opioidikorvaushoidon verkostopäiville. Minun nimi on Tanja Karassi ja mä oon täältä Kysiltä päihdepsykiatrian poliklinikalta. Siellä toimin sosiaalityöntekijä ja nyt tässä näiden päivien torstain ajan puheenjohtajan roolissa myös. Käytännön järjestelyt käydään läpi tuossa seuraavan puheenvuoron jälkeen, mutta pidemmittä puheitta, pidemmät tervetuloja sanat sitten lausuu osaamiskeskusjohtaja Paula Ollonen täältä Kysin mielenterveyden ja hyvinvoinnin palveluyksiköstä. Ole hyvä. Huomenta ja tervetuloa tänne toivon mukaan tänäänkin hyvin aurinkoiseen päivään niin verkostoitumaan ja mielenkiintoisille päiville. Olen tässä tätä avauspuheenvuoroa varten niin perehtynyt tähän asiaan sillä tavalla tietysti työni puolestakin tiedän, mutta lähinnä ajattelin, että jos vähän näitä tilastotietoja olisin tässä alussa lyhyesti referoinut, ja täällä taitaa olla juuri paikalla Airi Partanen, joka on Lääkärilehdessä juuri tämän artikkelin julkaissut, josta ajattelin, että muutaman sanan sanoisin. Ja se, että semmoinen trendihän on ollut jo monia vuosia, että opioidikorvaushoitoon hakeutuvien määrä on lisääntynyt, että ja myöskin tämä korvaushoito on laajentunut ja monimuotoistunut. Mutta että sitten kuitenkin niin kuin tässä Lääkärilehden 15.12.2017, eli noin vuosi sitten julkaistussa artikkelissakin, niin todetaan, että siitä ei ole kuitenkaan tästä lääkkeellisestä vieroitus- ja korvaushoidosta niin kattavaa rekisteritietoa. Ja sitä varten on tehty tämmöinen aikoinaan niin 2015 tämmöinen tutkimus ja arviointi tilanteesta ja huomattiin, että näitä potilaita oli niin kuin 3329 potilasta ja suuri osa heistä oli korvaushoidossa. Eli tämä verrattuna tähän 2011 rekisteritietoon, mikä oli silloin kerätty, niin tämä kokonaismäärä oli kasvanut 36%. Ja tässä lääkehoidossahan on ollut tämä jakauma, että tätä buprenorfiinin naloksonin yhdistelmävalmistetta käyttää 2/3 ja metadonia noin 1/3. Ja pelkällä buprenorfiinilla on 2% hoidossa olevista. Ja näistä potilaista kuntouttavassa korvaushoidossa on 2/3 ja haittoja vähentävässä korvaushoidossa noin 1/4 potilaista. Ja apteekkisopimuksia oli 7%. Ja suuri osa näistä potilaista hoidettiin päihdehuollon erityispalveluissa. Ja vuonna 2012, kun arvioitiin, paljonko on niin kuin opioidiriippuvaisia potilaita Suomessa, niin niitä oli noin 13-15 000. Ja arvioidaan nyt, että niin kuin suhteessa siihen, paljonko nyt on hoidossa olevia ja paljonko on käyttäjiä, niin että tässä varmaan tässä korvaushoidossa voisi olla lisää tarvetta. Ja potilaiden määrä on jatkuvasti kasvanut. Ja tässä, niin kuin, tässä katsauksessa todetaan, että opioidiriippuvuuden lääkkeellistä vieroitus- ja korvaushoitoa on toteutettu Suomessa yli 20 vuotta. Ja vuonna 2008 tammikuussa niin tuli voimaan niin kuin sosiaali- ja terveysministeriön asetus huumausaineriippuvuuden hoidosta, joka määritteli tämän niin kuin vieroitus- ja korvaushoitoon. Ja tällä tavoitteena oli
sekä kuntouttaminen päihteettömyyteen, mutta myös niin kuin korvaushoitojenkin osalta niin haittojen vähentämisen tarkoitti useimmiten sairauksia ja rikollisuutta ja muita ilmiöitä, mitä päihteiden ja huumausaineiden käyttöön liittyy. Ja potilaan elämänlaadun parantamiseen tätä kautta. Ja samalla siirrettiin näitä hoitoja terveyskeskuksiin. Ja nyt sitten kuntouttavan korvaushoidon rinnalle on tässä aikojen kuluessa tullut tämä haittoja vähentävä korvaushoito, jossa niin kuin sanoin aiemmin, niin on noin 1/4 hoidossa olevista potilaista. Ja nyt sitten oli arvioitu, että minkä verran missäkin potilaita hoidetaan, ja sen kartoituksen perusteella todettiin, että terveyskeskuksessa hoidettiin noin 17% potilaista päihdehuollon erityispalveluyksiköissä 75%, erikoissairaanhoidossa 6% ja vankiloissa 2%. Ja korvaushoidossa yleisin käytetty lääke oli tämä yhdistelmä Suboxone nimeltään, kauppanimeltään, mutta buprenorfiini ja naloksoni yhdistelmä, ja toiseksi yleisin oli tämä metadoni. Ja tässä niin kuin todetaan kanssa, että opioidikorvaushoidossa olevien määrän kasvu ei näy taittumassa olevan Suomessa. Ja tosiaankin tätä tarvetta olisi enemmän kuin mitä tällä hetkellä on hoidossa olevia. Ja se, että näillä potilailla on myös niin kuin tätä psykiatrista samanaikaissairastavuutta hyvinkin monella, niin se, että kyllä niin kuin tarvittaisiin myös sitä psykiatrian erikoisosaamista näiden potilaiden hoidossa. Varmaan jatkossa tulee sitten konsultaatiopuolen niin kuin hoitomuoto ja apu niin korostumaan. Ja nyt sitten tässä niin kuin näissä päivissäkin on tämä opioidikorvaushoidon verkostopäivät ja tämmöinen A-klinikkasäätiön ja terveydenhuollon THL ja monia muitakin osallistujia on tämmöinen käynnistetty tämmöinen OK-hanke. Ja tämä toteutetaan kolmivuotisena 2016-2019 ja ensimmäinen kokoontuminen oli ollut silloin 2016 Turussa, ja näitä on nyt sitten vuosittain jatkettu. Ja tämän OK-hankkeen tarkoituksena on etsiä osallisuutta lisääviä toimintamalleja ja vertaistyön muotoja. Ja tavoitteena on edistää näiden potilaiden niin osallisuutta niin kuin monin tavoin, kun on tutkimuksissa havaittu, että opioidiriippuvaiset potilaat ovat suurimmaksi osaksi kuitenkin tämmöisiä nuoria aikuisia, 25-34-vuotiaita, ja joista suuri osa on nuoria miehiä, joiden tausta on sitten niin kuin, että on useimmiten vähän sitä koulutusta, vähän työkokemusta ja vähän niin kuin osallistumista muuhun yhteiskuntaan, niin senkin takia on hyvin tärkeää tässä tämä hanke, jossa niin kuin etsitään näitä muotoja, miten psykososiaalista tukea voitaisiin tarjota näille potilaille ja tukea ja kuntouttaa heitä tähän yhteiskuntaan sen korvaushoidon, lääkkeellisen korvaushoidon ohessa. Ja
pitemmittä puheitta, niin katsoin tätä verkostopäivien ohjelmaa, ja tämä oli erittäin monimuotoinen. Täällä on kuntoutuksen arkea ja juhlaa. Sitten selvitellään, mitä täällä Kuopiossa on näitä kuntoutuksellisia palveluita. Sitten on tämä korvaushoito ja rikosseuraamukset osio. Ja myöskin selvitetään, miten tämä korvaushoito käytännössä toteutuu täällä Kuopiossa. Ja täällä on sitten päivän päätteeksi tänä päivänä vielä opioiden korvaushoitoa Itä-Suomessa -paneeli, jossa puheenjohtajana Markku Lähteenvuo. Ja siinä on mukana Iisalmen, Varkauden ja Joensuun korvaushoitoyksiköt sekä kokemusasiantuntijan näkökulma. Se on erityisen hyvää myös tässä OK-hankkeessa, että tässä pyritään ottamaan myös niin kuin vertaistuki ja kokemusasiantuntijat niin kuin kehittämään tätä hoitoa ja tukea. Ja seuraavana päivänä on sitten ministeriön puheenvuorot A-klinikkasäätiön hankkeesta informaatiota lisää antaa A-klinikkasäätiön hankepäällikkö ja Irina Köntti. Ja sitten on tämä sosiaalinen toimintakyky ja sosiaalisen ja työelämäosallisuuden keinovalikoima ja toimintamalleja osallisuuteen. Matalan kynnyksen työtoiminta osana opioidikorvaushoitoa, askeleita opintoja työelämään ja opioidikorvaushoidon laajentuva työyhteisö ja kiertävä kehittämiskokoustoimintamalli. Ja sitten on tällä OK-kurssilta polkuja työ- ja vapaaehtoistoimintaan sekä opiskelumaailmaa. Ja kokemusasiantuntija, ammattilainen, työparityöskentelyn mahdollisuudet ja haasteet, opioidikorvaushoito ja osallisuus, ja mitä onko opioidikorvaushoito, yhteisasiakkuus ja osallisuus. Täällä on hyvin paljon näitä luentoja juuri näistä, miten käytännössä tätä voitaisiin lähteä kehittämään, tätä osallistumista ja kuntoutumista ja tukea, psykososiaalista tukea. Toivotaan kaikille lämpimästi oikein hyviä verkostopäiviä ja kiitän omalta osaltani, että näin paljon on ihmisiä tänne tullut. Kiitos.